Panda. I got broads in Atlanta, just at the lean the family, credit cards in the scammers, hitting the licks in the banner. Tervetuloa teille kaikille katsojille, Sojere täällä. Hyvää huomenta, päivää, iltaa tai milloin tahansa katsotte. Tällä kertaa puhutaan vähän lisää aiheesta Blue Whale Game, koska se on nykyään ollut semmonen aika vakava asia, joka on niin kuin tuolla internetissä pyörinyt. Ja se on semmonen niin kuin peli, jossa niin kuin on tarkoituksena tehdä itselleen pahaa. Siinä on niin kuin 50 tehtävää, mitä sun pitää tehdä. Ja jos sä yrität niin kuin siitä päästä pois, sulle tulee joko uhkaviestejä tai sitten sut tapetaan jossain ulkona tai sitten sun kotipihalle tulee joku ihminen. Mutta mä en tiedä, onko se välttämättä totta. Viimeksi mä puhuin siitä silloin, ei ollut edellinen video, vaan sitä toinen video. Siitä mä puhuin myös samasta aiheesta, mutta siinä ei ollut niin paljon tietoa kuin tässä, koska silloin mä en tiennyt niin paljon siitä pelistä. Ja nyt kun mä oon hettinyt vähän tietoa, niin mä tiedän jopa, että minkälainen se peli on ja itse asiassa aika sairas peli. Ja se ei ole millään tavalla hauska juttu, jos joku on tehnyt tommosen pelin, koska jotkut on vaan kuollut siihen. Mutta mä en ole varma, onko se oikeasti totta, että yli 130 ihmistä on kuollut Venäjällä siihen, että ne on pelannut sitä peliä. Mennään nyt siihen, että mitä siinä niinku kuuluu tehdä. Eli ensimmäisenä sun pitää luoda itsellesi tili, ja mä en ole varma, pystyykö sitä niinku suomalainen tekemään tiliä, koska siinä on niinku venäläisillä tunnuksilla pitää olla. Eli se on niinku alun perin Venäjältä tullut se peli, ja siihen on muutama ihmistä kuollut ja silleen, mutta mä en tiedä, onko se niinku itse asiassa pelin takia, tai onko se siitä, että jotkut niistä, jotka on pelannut sitä, on ollut muutenkin ihan itse tuhansia ihmisiä, ja se on tosi sairasta. Mä en tekisi ikinä silleen. Ja sitten kun sä oot tehnyt sen tilin, niin sulla on niinku 50 tehtävää, mitä sun pitää tehdä. Ja siihen tulee joku ohjaaja tai miten nyt selittäis, semmonen, joka sille on sanoo sulle, että mitä sun pitää tehdä ja silleen. Ja jos sä yrität mennä siitä pois siitä tilanteesta tai siitä pelistä, niin sua aletaan uhkailemaan, koska se henkilö, joka niinku tekee sen niinku, se henkilö, joka niinku antaa sulle ohjata, niin se tietää kaikki sun tiedot. Vaikka sä tekisit feikkikäyttäjän, niin ei missään nimessä kannata mennä siihen sivustoon. Se niinku antaa 50 tehtävää. Ensimmäisenä sun pitää tehdä käteen viiltää niinku Blue Whale, eli sinivalaan semmonen kuvio. Eli tälleen vedet vaan vedät tästä. Tää ei oo oikee. Mä voin sanoa, tää ei ole oikea. Katso. Se on tommonen niinku, tää on ostettu Halloween kaupasta silloin kun oli Halloween. Eli en ole viilennyt itseäni. Minulla ei ole mitään tässä. Eikä tässä. Uskokaa pois. Niin se on aika sairasta. Ensimmäisenä sun pitää viiltää puukolla tai veitsellä ihan millä tahansa, josta saa naarmuja. Niin sun pitää tehdä sinivalas. Ja sitten viimeisenä saattaa olla semmonen, että sun pitää tappaa itsesi. Joko hyppää jostain korkealta tai semmosesta, missä ihminen menettää henkensä. En suosittele tekemään tommosta, jos joku yllyttää sua, vaikka se olisi sun paras kaveri tai ihan mikä tahansa, niin että jos sun kaveri haluu, että sä pelaat vaikka Blue Whale-peliä, niin ei puhuta tästä aiheesta sen enempää. Tässä on kaikki, mitä mä tiedän tästä pelistä ja silleen. Elikkä ei kannata missään nimessä sekaantua näihin juttuihin, mitä täällä internetissä välillä pyörii ja silleen, mutta kuitenkin tykkää videosta, jos pidit ja sait vähän tietoa tästä, että minkälainen se peli on. Ja näitä kommenttia alas, jos sulla on jotain kerrottavaa tai muuta kysyttävää. Ja tilaa kanava, jos tykkäät mun videoista. Ja silleen paina kellonappi tuolta jostain tilausnapin vierestä. Ei tässä muuta. Sulle tulee ilmoitus sinne ja silleen. Morjens!